puhaltajat vaikka muistaa. Noin, vähän. Noin. Ilona intoilee tuossa jo ravia. No ja jalka oli sitten vielä kokonaan leikkaa loppuun. Ja Jenny voi ottaa sitten siitä katsomon puolelta sitten vielä keskiympyrän. Ja ihan sinne perille asti Olli ratsasta. Hyvä. Sinne Olli peilille teet pää, keskiympyrän. Noin. Ja vähän kuvittelet, että pääsit sun kättä siinä vähän heittelen. Sitä pitkää sivua pitkin. Oikein. Ilonan johdolla. Sokoraa leikkaa. Suora linja. Rauhassa. Aina sä käännät läpisteellä Ilona, niin sä käännät, niin silloin sulla aina vähän hankalampi se kääntää niitä vastaan. Sormilla käännetään vaan kyynärtää loppuun, jolloin koko käsivarsi kääntää. Oikein. Nyt pysyy samalla tavalla koko ajan suljettuna. Noin. Ja vielä kerran Ilona tästä peilistä keskiympyrä. Kun käännät Ilona, kädet pysyy rauhassa. Noin. Ja Olli tekee vielä oman keskiympyrän, Ilona menee vaan sitä äkkiä ympyrä vastaan. Noin. Ja nyt Olli ympyrälle. Käyntiin. Ja nyt niin lennokasta ravia Olli siinä lävistäjällä kun pääset. Ja Ilona ympyrä kerran. Tai iso voltti, mikä toi Olli perässä. Nyt Olli pyydä äikä. Vau, noin. Hyvä. Annat mennä loppuun asti. Siellä Jenny hidastelet sitten käyntiin. Ja reippaan käyntiin. Noin. Ja nyt sitten Jenny sä saat tehdä, ilman että mä neuvon yhtään mitään, niin sä teet sen sun ympyrän. Muista äitiä. Sitten me jutellaan siitä, miten se menee. Ja sitten tuolla seuraavalla pitkällä sivulla siirryt käyntiin ja pysää. Ja sinne käyntiin ja sitten pysähtyy siinä. No niin, ja sitten koitapa muistella, että mitä tässä tapahtuu. Miten sun mielestä se meni? Mun mielestä meni just niin kuin nappikaisin tuolta, vähän liian aina niin kummaa, kun siellä tosta ja tuolta. No niin justiin. Mä oon aivan samaa mieltä. Ja sitten Jenny siinä ihan alussa, kun sä lähdit tulemaan, niin sulla olisi silloin pitänyt olla ensiksi se kulma, vähän tarkemmin. Joo. Sä lähdit täältä, nyt sä teit niin kuin siellä alussa vähän niin kuin lopun ja lopussa vähän niin kuin alun. Okei, mene siitä ovelta Jenny radan poikki ja nyt tuut koko tehtävän alusta. Ja nyt koitat muistaa, että ensiksi ratsastan kulman ja sitten ympyrällä ei ollut kulmia ja sitten ympyrän jälkeen kulma. Nyt viet sinne kulman. Ja sitten koitat muistaa tehdä sen ympyrän. Punainen äiti. Noin. Ja nyt siellä kypärässä maksuttaa, että miten, kar. Toi on sulle vaikea. Sulla menee niin kuin aina niin kuin toi alku hyvin, mutta sitten meinaa se loppu. Okei, meppä sinne harjoittelee. Ollin vuoro. Olli jatkat puraa pitkin. Äiti. Noin. Ja
Sitten siellä seinällä muistat, että Artsi ja valmistelee. Super. Ja toinen yhtä hyvä ympyrä. Istut rennosti. Ja siirryt raaviin. Ja me laukataan vielä sitä toista täällä. Hyvä, Jenny! No niin, nyt voit taputella itsekin poskelleen. Näpistimme. Sieltä tultiin sitten niinku Artsia päin. Artsia päin. Lyhennät ja laukannosto. Hieno. Ja ympyrä laukassa. Liikuttelet vähän vasenta kättä, ettei lähde villit hullu. Noin, ja tee toinen ympyrä, kun menee näihin. Ja muistat sieltä katsomon puolelta, Jenny kääntää minua päin. Vaikka mennään laukassa. Artsille päin. Ja nyt raviin. Näin, Jenny. Hyvä. Ja otat Jenny käyttiin ja tuut tänne ympyrän keskelle. Taas Ilonalle turvamaiseksi. Ja Ilona jatkat ravia uraa pitkin. Tuu ovi vähän keskemmälle, että Ilona pääsee ohi. No niin, ja siinä nyt tapottelet ja nautiskelet tilanteesta.